Mun mielestä sun kasvoissa parasta on sun parta. Ja mä tykkään mä sun säikyvistä silmistä. Me ei kaikilla ole asioita, mistä me tykätään kasvoissa. Ja myös sit niitä asioita, mistä me ei niin paljon tykätä. Se on moi, Emma Kioskilta. Tämä Manninen Yläkseltä, terve. Kun miettii kasvoja, niin sehän on ensimmäinen asia, mitä sä näet, kun sä katot jotain ihmistä, koska luonnollisesti silmät on siinä. Ja kun mä tapaan jonkun ihmisen, niin en mä ala analysoimaan toisen naamaa, että onpa sillä nyt iso nenä tai onpa sillä höröttävät korvat, koska ei niillä ole mitään tekemistä sen kanssa, että millainen se tyyppi on. Mä esimerkiksi katson, että mitä ne kasvot tekee, koska ilmeethan on se, mitä niillä saa aikaiseksi. Että esimerkiksi hymyssä näkyy se, että jos sä feikkaat, jos sulla on semmoinen... Niin sen takia mä haluun nähdä ne silmät. Mä haluun nähdä, kun ne säikkyy tai tuikkii tai itkee tai mitä ikinä ne tekeekään, koska silmät paljastaa tosi paljon ihmisen tavallaan siitä tunnetilasta sillä hetkellä. Mä oon esimerkiksi aina tykännyt mun silmien väristä. Se johtuu ihan siitä, että mä vieläkään oikein tiedä, mikä väristä ne on, koska ne on kuin merimyrskyn jäljiltä. Vähän vihreän leväset, mutta silti sinertävät. Mä tykkään omissa kasvoissa mun hymystä. Mulla on jotenkin semmoinen fiilis, kun mä katon itteeni ja hymyilen, että vitsi mä oon kaunis. Mä joskus ajattelin, että mun naama on vajaa. Siis kirjaimellisesti vajaa, koska mullahan on vaan hymykuoppa toisella puolella. Nykyisin mä tavallaan tykkään siitä yksityiskohdasta, että mä nimenomaan hymyilen vaan yhdellä kuopalla. Jos sä et ole sanonut että sulla on vaan yksi hymykuoppa, niin en mä kiinnittänyt siihen huomioon. Et sitä monesti ajattelee itse, että kaikki katsoo nyt niitä virheitä, mitä sä luulet itselläsi olevan, mutta todellisuudessa kukaan ei oikeasti huomaa niitä. Me kaikki tiedetään, miten vaikeaa on katsoa itseään valokuvissa. Ja mä en usko, että se tulee koskaan helpottaa, koska jos mietitään, että miten me katsotaan itseämme yleensä, niin me nähdään itsemme peilin kautta. Mutta sitten kun me ollaan valokuvassa, niin me ollaan aina jossakin hirvittävässä poseerauksessa. Siinä ei ole mitään rentoa ja sen takia se on niin erilainen, mihin meidän silmä on tottunut. Mä en ole keksinyt vielä sitä kuuluisaa poseerausilmettä, koska jos mä hymyilen aidosti, niin mun menee silmät tosi ryppyyn, koska mulla on poskissa niin paljon ihoa. Toisaalta jos mä koitan avata mun silmiä, niin mulla on tämmönen Grand Canyoni tänne otsaa, joka taas sit, mä en tiedä, että minne sen ihon laittaisi. Mut mä oon oppinut elämään sen asian kanssa sillä tavalla vaan, että silloin kun mä oon hymyillut aidoimmilla, niin ne on ne kuvat, mistä aina sit kaikki on eniten laittanut silleen feedbackia, että oi vitsi, onpa iloinen kuva ja näyttää taas siltä, että sulla on hauskaa. Nyt mä pystyn sanoa, että mä rakastan mun hampaita, vaikka niissä on hammasrako, mutta toisin oli oikeasti yläasteella. Mä vihasin mun hampaita jopa niin paljon, että mä menin kysymään hammaslääkäriltä, että saisinko mä raudat, vaan sen takia, että ne vetäis sen hammasraon kiinni. No hammaslääkäri sanoi sit siihen, että ei terveisiin hampaisiin laiteta hammasrautoja. Nyt kun katsoin jälkikäteen kaikkia vanhoja luokkakuvia, mitä on otettu, niin mä oon jokaisessa kuvassa näin. Ja sit kun mä oon puhunut siitä hammasrako-ongelmasta, ja mun kaverit on sanonut siihen, että häh, mikä ongelma? Toihan on just se juttu, mikä tekee susta sut. On siis sanotaan, että mulla ainakin, siis mun äiti viimeksi kommentoi johonkin mun kaverikuvaan, että no silmäpussit teitä ainakin yhdistää sun ystäviä kanssa, mutta ne on vaan jotakin, mitä mulla on. Et joillakin saattaa olla tumman silmäaluset sen takia, että ne ei ole nukkunut tarpeeksi, ja joillakin se on vaan luonnollinen osa niiden kasvoja. Mä voin pestä tunteja ja tunteja mun hampaat. Mä en usko, että niistä ikinä tulee semmoseen Hollywood-valkoisia. Pääasia on sit vaan se hammaslääkärin tuomio, että ne on puhtaat ja reijättömät, vaikka ne ei olisi valkoiset. Mä en ole koskaan ollut mikään meikkihifistelijä, mutta kyllä mä tykkään arkena pikkasen laittaa naamaa puuteria ja ripsaria. Ja mä ymmärrän tavallaan meikkaamisen perusajatuksen siinä, että halutaan ehostautua. Ja kyllä mäkin, jos mä menen häihin, niin mä pukeudun pukuun. Tai jos mä menen jonnekin ihmisten ilmoille, niin mä pukeudun farkkuihin enkä verkkareihin. Ja ne, ketkä oikeasti meikkaa vaikka joka päivä enemmän, laittaa kontouria ja laittaa eyelinerin, niin sehän on ihan ok, koska monethan ilmaisee itteensä sen meikkaamisen kautta. Ja se on monille tosi tärkeä osa itseä, ja sehän on todella ok, jos sä itse haluat meikata. Mutta jos sä teet sen takia, että sä haluat vaan miellyttää jonkun muun silmään, niin silloin lähtökohta on mun mielestä aika väärä. Mutta se siinä justiinsa onkin niin jännää, että me jotenkin stressataan meidän kasvoissakin ihan liikaa jotain kauneusihanteita, jotka vaan ihmisten mielet on jossakin määrittänyt, mitkä ei pohjaudu mihinkään. Kasvoja on tuhansia ja miljoonia ja miljardeja. Jotenkin ihan uskomatonta, että sit lähtee ajattelemaan, että se oma olisi yhtään huonompi kuin se viereinen. Ja loppujen lopuksi niillä ulkoisilla asioilla ei ole mitään merkitystä sen kanssa, että mitä sä elät sun elämässä.